Moi. Nyt mä kerron, minkälaisia työkaluja mä sanottajana käytän avukseni. Ja ehkä näistä työkaluista on sullekin sitten jotain vinkkejä, että mitä kannattaisi kokeilla. No ensinnäkin kaivoin esiin tähän nyt yhden olemassa olevan sanotukseni. Ja tää nyt on Google Drivella. En mä rupettele Google Drivea esittelee. Varmaan jokainen on sitä joskus käyttänyt. Jos ei ole, niin tämähän on ihan niin kuin Wordi. Ja täällä on tosi helppo sit jakaa tätä sanotusta vaikka eteenpäin, että kuka tämän voi tämän sanotuksen katsella tai kuka sitä voi muokata, tykkään sen takia. Ja aina kun mä teen sanotuksen, niin mä teen tällä logiikalla, että mä kirjoitan tänne alkuun, että lyriikka. Jotta sitten kun mulla on se hakukenttä täynnä kaikenlaisia dokumentteja, toki ne on kansioitu, mutta mä nopeasti pystyn löytämään kaikki mun lyriikat käyttämällä hakusanaa lyriikka sieltä Drive-kansiosta, niin jotain tämän tyyppistä logiikkaa suosittelen. Mutta tässä olisi nyt sanotus, jota me lähdetään tässä leikissä nyt työstämään. Ja yksi asia, mihin mä monesti niinku törmään kirjoittaessa on se, että vaikkapa käyttää jotain sanaa, ja sitten se tuntuu, että vitsi, tämä sana on jotenkin niin kulunut ja käytetty, tai joka toisessa biissä, ja sitten rupeaa miettimään, että no mikä voisi olla joku toinen sana. Niin täältä voisi olla vaikka tämmöinen lause, että on kaikki niin upean täydellistä. Tässä on ensinnäkin vähän turhia sanoa kuin tämä niin. Tässähän voisi lukea, että on kaikki upean täydellistä. Joten tähän olisi tilaa laittaa joku muu sana kuin vaikka upea. Niin mä menen siis usein synonyymisanakirjaan osoitteessa synonyymit.fi. Ja nyt jos mä tänne kirjoitan sen upea ja teen haun, niin sitten se heittelee mulle muita sanoja, jotka voisi tarkoittaa, on kaikki tyrmäävän täydellistä. Voisi vaikka käydä tuohon, kun sinulle kertaa yksi tavu lisää, tilaikin upea tyrmäävän, no ei kun niissähän on saman verran tavuja. No kuitenkin on kaikki näyttävän täydellistä, on kaikki prameian täydellistä. Eli heti tulee paljon niin kuin vaihtoehtoja, on kaikki valtavan täydellistä. No toinen tapa sitten on se, että usein jos en keksi sanaa ja en täältä löydä siihen sopivaa sanaa, niin saatan tehdä myöskin niin, että menen ihan sanakirjaan. Eli sanakirja.org osoitteesta esimerkiksi löytyy. Ja koska englanti on sitten ehkä vahvin noista vieraista kielistä itselleen, niin jos mä nyt tänne kirjoittaisin vaikka sen upea, niin sitten se antaa mulle paljon englanninkielisiä vaihtoehtoja, että miten tämä sana käännettäisiin. Ja nyt, mikä tekee tässä sitten mielenkiintoisen, niin nyt jos me lähdetään sitten täältä katsoen joku sana, ja käännetään se sitten taas takaisinpäin, niin nyt se voikin olla myös hulppea. On kaikki hulppean täydellistä. On kaikki pramean täydellistä. Eli sanakirjaa voi käyttää myös näin, että kääntää ensin kielelle ja sieltä vielä takaisin, ja sitten löytääkin uudenlaisia sanoja käytettäväksi. Eli synonyymisanakirja ja ihan normaali sanakirja niin on mulla tosi usein tekstiä tehdessä käytössä. No sitten toinen semmoinen tyypillinen ehkä hankaluus, että jos haluaa tehdä niin kuin tekstejä, niin sitten on se, että mikä mä keksin tuohon laattojen välissä suorat saumat, vaikka mikä sille nyt olisi sanapari, niin on sellainen palvelu kuin Riimirenki Pro. Niin tänne voipi kirjoittaa nyt vaikka ne saumat. Näin. Ja sitten ensin se tarjoaa täältä oletuksena tämmöisiä, niin kuin tuolla nyt on tuot raumat, mitä mä oon käyttänyt. Mutta täältä voi vähän löyhentää näitä kriteerejä, riippuu vähän, että minkälaisia riimejä sä oot siellä käyttänyt. Että täällähän voisi olla nyt sitten aulat. Pitää huomata, että täällä on aika paljon semmoisia erikoisia, jotka sanoo, että ei mulle sano välttämättä mitään kaikki nämä sanat. Mutta täältä löytyy tosi paljon, hei faunat, olisi tosi kiva, sauvat. Niin tätä riimirenkiä, tää on ihan maksuton työkalu, niin suosittelen kyllä käyttämään. Mahtava työkalu sanojen löytämiseen. Eli nyt meillä on sanakirja, synonymisanakirja ja riimirenki. No mitä sitten muuta? No joskus sitten musiikin teossa voi olla myös semmoinen, että olisi kiva, että jos on se tyhjän paperin semmoinen syndrooma, että mistä mä nyt kirjoitan, kun ei minulla tullut mitään fiiliksiä tai haluanko mä mennä tuohon fiilikseen, niin voi lähteä liikkeelle myös musiikista.
No mistä sä nyt sitten lähdet liikkeelle musiikista, jos sä et oo soittaja? No sä voit tietenkin käyttää jotain instrumentaalimusaa tai sä voit mennä johonkin tunnettuun biisiin ja siihen kirjoittaa uusia, mutta voi olla myös niin, että lähdet hakemaan ihan joku pienen soundipätkän äänikirjasta. Ja mä käytän esimerkiksi sellaista äänikirjastoa kuin Splice, mistä myös ihan ammattimuusikot, kun he sitten rupeaa tuottamaan musiikkia, niin hakee erilaisia pätkiä. Mä katsoin, että kun tänne Splicein etusivulle meni, tää on siis maksullinen, sit jos näitä ääniraitoja haluaa ladata itselleen, mutta mun mielestä niitä voi täällä niinku ilmaiseksi kuunnella. Niin mä löysin esimerkiksi, mä kattelin tässä, että no jaa, täällä olisi tämä Classic Keys Samples, ja tää oli mun mielestä vielä tällä hetkellä, että tämä olisi ollut ilmaista ladatakin. Niin täältä voipi kuunnella. Että mitä lähtisit tohon vaikka nyt kirjoittaa? Otetaan joku ihan erilainen. Ja jos sulla on koneella nyt joku yksinkertainen tämmönen DAW, eli digital audio, mikä se on? Nyt puuttuu sanat itseltä. No anyway, se laite, jolla nyt tehdään musaa, eli missä me laitetaan niin eri instrumenttiraitoja ja päällekkäin ja miksellään ja näin, niin sitten sä voit tämän vaikka joku laittaa sinne luuppaamaan ja lähtekin miettimään niin kuin siihen päälle sitä musaa. Ja täältä löytyy tosiaan, ei tarvitse pelkkää pianoa kuunnella, tänne voi kirjoittaa ihan minkälaisia, vaikka laittaa, että chilling music, mitä vaan, niin täältä löytyy monenlaista. Mutta täältä löytyy myös ihan vaikka jotain, vähän pitää ehkä sitten rajata, että tulee haluka pelkkää rumpuja kuunnella tuskin, niin sitten voisi laittaa ihan tosta noin, että tulisi jotain musiikkia. Ja nyt kuunnellaan, mitä tää tulee. Noni. Wow! Eli löytyy ihan kaikenlaista kamaa. Täältä voi myös määritellä, että minkä rytmistä musaa haluaa ja missä sävellajissa, jos on siellä oikeasti siellä jo musaantekopuolella, mutta täällä ei sanottajalle riittää varmaan niinku se, että hakee täältä jotain inspistä vaan. Ja nämähän on siis todella semmoisia pätkiä ja instrumenttijuttuja, joita saa sitten vapaasti käyttää omissa biiseissään, kun maksaa niistä. Että ja tämä ei ole mikään ihan älyttömän hintainen. Mä maksan hetkinen 7,5 € kuussa ja mulla on täällä ihan hirveästi kredittiä. Pitäisi ladata ziljona asiaa ja käyttää noita, mutta kun mä en tosiaan itse musaa tuota, että mä käytän tätä vaan ideointiin niin, ja semmoista ihan raakademojen tekemiseen. Otan täältä ehkä kamaa, niin se voi olla, että mä osittain vähän turhaakin maksan, mutta olen kyllä tykännyt tästä palvelusta. No, mitä sitten? Joskus sanotte ja törmää siihen, että itsellä on hirveän hyvät sanat pöydällä, mutta mistä se löytäisi niitä soittajia, tuottajia, tekijöitä? Mä suoraan sanottuna olen löytänyt kaikista parhaiten itse ihan kotimaisista Facebook-ryhmistä. Ja mä voisin vilauttaa teille, mitä ryhmiä esimerkiksi semmoisia on olemassa. Nämä ryhmät ei tule nyt missään paremmuusjärjestyksessä. Mä vaan kävin tuolta Facebookista hakemaan näihin välilehtiin valmiiksi, jotta ei mene aikaa tällä videolla hakemiseen. Eli on olemassa tämmöinen tuottajat, muusikot ja muut musiikin parissa työskentelyt, joilla voi laittaa siis ihan hakuilmoituksia. Ja huomatkaa nyt, että nämä ryhmät ei ole siis sitä varten, että sä menet tänne puustailemaan omia biisejä ja videoita, vaan tänne mennään niin kuin oikeasti ehdottaa ja kysymään yhteistyötä. Ja sitten ammattilaisille maksetaan ammattilaisen palkkaa, että semmoinen niinku voisiko joku ilmaiseksi tehdä minulle, en itse kyllä osaa mitään, niin sen tyyppinen postailu turha. Eli jos sinulla on jotain sellaisia taitoja, joista se tuottaja hyötyy ja voitte tehdä sitten niinku semmoista keskinäistä kauppaa, mutta jos se on niin, että sinä olet enemmän saantipuolella, niin varaudu siitä sitten myös korvaus maksamaan. Tämmöinen pikku vinkki, koska näillä palstoilla säännöllisesti näkee sellaisia vähän epäammattimaisia lähestymistapoja ja sitten siitä tulee vähän kurja fiilis kaikille. Sitten, mutta ei tarkoita tällä palstalla, mutta täältä löytyy siis ammattilaisia nyt sitten. Ja löytyy myös harrastelijoita, että sitten voi myös, jos itselle kelpaa semmoinen, että harjoitellaan yhdessä, niin varmasti semmoistakin voi sitten kysellä. Sitten on tämmöinen kuin muusikoiden palsta. Ja tämä on ainakin semmoinen, missä on tosi paljon
tosi koviakin muusikoita mun mielestä, että mä ainakin tänne itse hyvin harvoin uskallan postaa, että pitää olla oikeasti mulla semmoinen, että hei, nyt mä tarvin kitaristin keikalle tai näin, että mä uskallan täältä lähteä kyselemään. Sitten on tämmöinen tosi kiva ryhmä kuin lauluntekijät, jonne voi postailla kaikkia muutakin kuin ihan tiukasti ehkä siihen, niin kuin, että olisi just nyt avun tarve, vaan täällä voi niin kuin, kysellä yleensä laulun tekoon liittyviä asioita. Ja sitten täällä on tämmöinen biisiketju, mihin saa niitä omia biisejä jakaa, mutta tosiaan niille biiseille on yksi paikka täällä, että ei sille, että jokainen tekee omasta biisistään uuden postausaloituksen. Ja sitten täällä on tosiaan tämmöinen mainostusketju. Täältä löytyy jonkun verran esimerkiksi kouluttautumisvinkkejäkin ja kaikkea hyviä musa-aiheisia blogeja. Tätä suosittelen seuraamaan. Sitten mä oon tämmöisessä kuin Kertsijärjyssä jäsenä. Tää jäsensivu on private, mutta mä nyt vilautan, että täällä tää Kertsi on siitä hyvä, että täällä järjestetään paljon niin kuin esiintymismahdollisuuksia, palautteensaantimahdollisuuksia, koulutautumismahdollisuuksia. Eli mä esimerkiksi olin nyt just tänään tämmöisellä Kertsiklinikalla, jossa mä sain Tuija Rantalaiselta ja Heikki Salolta tänään palautetta pistäni. Ja lisäksi siellä oli hetkinen 15 ihmistä linjoilla, eli sain monelta muulta musantekijältä myös palautetta, niin Kertsi maksaa, valettelenkohan, jos päästän, niin muistelen, että noin 30 euroa vuodessa on tämä jäsenmaksu ja tosi aktiivista toimintaa. Tosin tietenkin itsekin pitää olla aktiivinen täällä ryhmässä, jotta sieltä saa takaisin. Mutta suosittelen sanottajille ja säveltäjille, sellaisille, jotka harrastaa ja etsii verkostoa, niin liittymistä. Sitten on tämmöinen ryhmä kuin laulajat. Ja tänne tosi moni tekee ihan sen tyyppisiä postauksia, että laittaa itsestään vaikka semmoisen demo-laulunauhan ihan kotona laulamassa ja sanoo, että hei, kiinnostaisiko ketään tehdä yhteistyötä, kiinnostaisiko mun ääni, mä voisin toimia sulle demoottajana tai voitaisiin tehdä joku biisi yhdessä. Ja mun mielestä se on tosi kiva, että täältä voi joko pyytää palautetta omasta laulamasta tai niinku tarjota yhteistyöhön ja tää on niinku laulajille suunnattu palsta. Ja mä oon esimerkiksi sanottajana tätä kautta etsinyt omille biiseilleni esittäjiä välillä. Eli mä oon saattanut laittaa, että tämmöisen äänialan tai tämmöisen saunin omaava ihminen olisi nyt haussa seuraavaan biisiin. Ja mä oon muistaakseni kaksi kertaa tämän palstan kautta löytänyt laulajan niin, että sitten mä oon ollut niinku biisissä tuottajana ja tehty yhdessä ihan julkaisuun asti. Sitten tulee yksi englanninkielinen ryhmä, vaikka mä puhuin suomenkielisestä ryhmästä, niin tämmöinen kuin Make Pop Music, Pop Producers and Songwriters, niin täällä on todella hyvää kamaa. Lähinnä musatuotannoista, koska tää on niinku Pop Producers. Mutta tosiaan, koska songwriterit pääsee myös mukaan, niin tosi paljon tutorialia, tosi paljon keskustelua myös musabisneksestä. Niinku esimerkiksi semmoista, että mitä on vaikka synkan license music ja minkälaisia sopimusasioita kannattaa. Tosi tämä on nyt kansainvälinen ryhmä, että sitten aina välillä miettii, että hetkinen, meneeköhän nämä Suomessakin samalla nyt nämä tekijäoikeusasiat ja muut, mutta on tosi sellaista hyvää keskustelua eikä kauheasti sellaista spämmäilyä. Eli on tästä ryhmästä kanssa tykännyt. Suosittelen liittymään, ensin kuuntelemaan ja sitten kun oppii sen kyseisen niin kuin ryhmän tyyli, niin sitten myös rohkeasti vaan kommentoimaan. Sitten mulla olisi vielä yksi vinkki, ja se liittyy yhteen mobiilisovellukseen, jota kautta voi löytää musatekokavereita. Nyt mun pitää vähän muuttaa mun asetuksia, että mä sanon, että mun kännykän näkyy tässä ruudulla. Nyt olemme sellaisessa sovelluksessa kuin Bumper. Ja tää on se sovellus, jota kautta mä esimerkiksi löysin nyt tän intialaisen tuottajan Vinauksin, jonka kanssa mä oon tehnyt nyt Smile the Pain Away ja Pupo Pupo -biisin. Ja tää toimii siis niin, että ensin sä luot tänne oman profiilin, ja tää on maksuton lähtökohtaisesti, mutta aika nopeasti tulee sitten vastaan semmoinen tilanne ehkä, että alkuinnostuksessa haluukin vähän maksaa tästä, mä kerron kohta miksi. Mutta tänne siis tehdään oma profiili, niin, että kirjoitetaan, että mitä itse osaa. Mä oon nyt tänne laittanut, että I am a singer, songwriter, composer, lyricist, topliner. Ai näitä voi näköjään järjestötäkin muuttaa vahingossa muuten. Ja sitten, että mitä genrejä niin kuin tekisi. Mä olisin niin kuin tämmönen electropop, folk-tyyppinen ihminen. Sitten tänne voi kirjoittaa, että missä haluaa joko auttaa tai missä tarvii apua. Ja tätä voi aina päivittää. Että tänne mä voisin nyt vaikka laittaa, että
että olen etsimässä vaikka EDM-tuottajaa, jos olisi semmoista biisiä tekemässä. Tänne linkataan omat tämmöiset näytteet, videot tai sitten voi olla SoundCloud-juttuja. Mielellään jotain kuitenkin sinne niin kuin jaetaan. Ja sitten tänne pannaan omat somekanavat. Ja sitten tänne voi kirjoittaa pienen niin kuin esittelytekstin itsensä ja sitten ne linkataan myös omaan Insta-tiliin. No mitä sitten, kun se profiili on valmis? Tämä rupeaa ehdottaa sulle vähän niin kuin Tinderissä, niin se tuo yhden profiilin tähän kerrallaan. Ja tässä voi itse myös asettaa sen, että etsiikö vaikka näitä tekijöitä vaan Suomesta vai mulla on esimerkiksi koko maailma. Ja tässä mä näen esimerkiksi, että tässä olisi nyt Amsterdamista joku kitaristi, songwriter ja sitten täältä, tämä haluaisi tehdä nyt yhteistyötä, tuolla ylhäällä lukee laulajien kanssa ja songwriterin kanssa. Nyt mä voin tuosta View Profile katsoa vähän lisätietoja. Ja tää näkyy, että hän tekee indie-poppia, niin mä voisin muuten lisätä ton indie kanssa omaan profiiliini. Hänellä on hirveästi seuraajia. Ja tämän mä voin kuunnella nyt nämä näytteet. Mä luulen, että mun kännykästä ei nyt äänittänyt kuulu ja sitten tulee joku tekijäoikeusrike kuitenkin, niin mä en nyt teille näitä näyttää soita. Mutta tämän jälkeen, kun mä oon kuullut nämä näytteet, niin mä voin tehdä sen valinnan, että jos mä swippaan tämän tyypin oikealle, niin mä pääsen, tavallaan se ehdottaa, tai laittaa hänelle tiedon, että mä oon niinku, kontaktoinut häntä. Ja jos hän on kiinnostunut sitten mun profiilista myös, niin sitten, ja hyväksyy mut kontaktiksi, niin sitten me päästään chattailemaan. Mutta jos hän sitten swippaa mut vasemmalle, niin sitten me ei päästä chattailemaan. Ja tämä tosiaan ehdottaa yhtä profiilia kerralla. Ja nyt tässä tulee niinku se maksullisen ja maksuttoman ero, että maksuttomassa, niin mä en muista, että saikohan silloin joku määrä, oliko ehkä vaikka, että sai katsoa 5 profiilia päästä, tai sitten oli joku maksimäärä, paljonko saa swipata niin kuin vasemmalle. Ja sitten taas tässä maksullisessa versiossa, niin jos mä vahingossa swipeaan vaikka väärään suuntaan, niin mä pystyn ensinnäkin perumaan sen. Ja sitten tässä on rajattomasti näitä swipeauksia. Niin alkuinnostuksessa minä ainakin swipeailin tätä aivan hulluna, niin mulla on tästä nyt maksullinen versio. Semmoinen varoituksen sana, että täällä kun lähtee tekemään yhteistyötä, niin toki täällä on sitten paljon myös sellaisia ihmisiä, jotka saattaa coastata. Eli ne vaikka sanoo sulle, että hei, voisitko toimittaa mulla lauluraiden, ja sitten kun sä toimitat lauluraiden, niin sitten ei enää kuulu mitään, sä et tiedä, mitä sillä lauluraidella on tehty. Eli kannattaa ehkä tehdä sille, että pistää joko vähän niin kuin kyselee niiltä, kenen kanssa ne on aikaisemmin tehnyt, että miten se yhteistyö on mennyt, tai sitten laittaa itsekin semmoisen minimi-effortin siihen eka yritykseen ja katsoa, että vieläkö se vuorovaikutus niin kuin jatkuu. Että ei kannata tehdä niin kuin päiväkausien työmäärää ja sitten todeta, että jaha, tyypeistä ei kuulu mitään. Siinä oli työkaluvinkkejä. Oliko kaikki tuttuja ennastaan vai jotakin uutta? Ja hei, heitä mulle kans vinkkejä työkaluista. Palataan, pistä kanava seurantaan, jotta tiedän, että kannattaa tehdä lisää videoita. Moi moi!